Teemu Rannikko, Kodisliigaa ja kotona Pyrintö vastaan tänään voitto. Mitäs itse näit pelin tänään? No ja hyvä voitto, hyvä voitto. Ja oikeastaan ainut teema oli peli, että pystyttäisiin 40 minuuttia puolustamaan hyvin. Ja onnistuttiin ihan kohtalaisesti sen, tai hyvinkin. Ja totta kai Pyrintöäkin reilu 60, niin se on niin kuin, mikä meidän tavoitekin oli. Mutta kyllä tietenkin 40 minuutissa tuli nukahduksia ja Joonas vähän niistä ilmoittikin, kun tuli vähän turhi koreen vastustajalla, mutta sitä sattui. Hyökkäys ihan alus tosi hyvää ja sitten ehkä vähän meni pelailuksi, mutta hyvä voitto. Niin, sulla oli tänään itselläs paluu tänne kotikentälle vähän pienen tauon jälkeen. Mitäs peli tuntui omissa jaloissa ja kehossa? No ihan hirveältä. jalat tuntui kauhean jo lämmittelyssä ja ajattelin, että mitäköhän tästä tulee, mutta kyllä nyt kohtalaisesti meni ja jotenkin huomaa, että vähän ollut peleissä taukoa ja oli semmoisessa kunnossa, ettei pystynyt tekemään pitkään aikaa mitään ja elimistö oli aika kovilla, niin kunto on jo vielä ihan siellä, missä oli ehkä kolmisen viikkoa sitten, mutta joka päivä parempaan suuntaan ja yrittänyt treenata hyvin ja sitten saada vähän näistä peleistä tehoa irti, niin kyllä se siitä. Ja alkaako joukkoa jo omat katseet pikkuhiljaa kääntöön sinne playoffseja kohti? No kyllä tietenkin väkisin siinä mielessä, että edelleen kotipeli Katajasta voitettiin ja runkosarja ykkössiä varmistui, niin tietenkin ajatukset menee väkisinkin vähän sinne, mutta kyllä nyt yritetään pitää tässä niin pitkään kuin pystytään ja keskittyä näihin peleihin. Et huomattiin aika selkeästi Espoossa, kun ei oltu pelissä mukana niin kuin piti, niin turpaan tuli ja nyt keskityttiin mun mielestä tähän peliin treeneissä paremmin, hyvät pari päivää treenausta ja hyvä keskittyminen pelistä, niin tämmöinen oli tulos, että tässä on kuitenkin vielä, tässä nyt on kolme peliä jäljellä vai, niin kyllä ne pitää kaikki pystyä käyttämään siihen, että ollaan sitten valmiina, kun playoffsit alkaa, että ei viitti heittää hukkaan sitä, tai niitä 40 minuuttia siihen, että se on kuitenkin eri juttu kuin treenit.